turvallisuuspoliittiselle ministerivaliokunnalle, niin mihin sinä vetäisit rajan, jos olisit päättäjän paikalla siinä, että minkä tyyppisiä kansainvälisiä harjoituksia Suomessa ei ainakaan järjestä? No, ensinnäkin mä vetäisin sen rajan tähän suursotaharjoitukseen, mitä nyt puuhataan, mihin sitten Jussi Niinistö omatoimisesti kuttu jo NATO-joukkoja mukaan ilman, että sitä asiaa oli käsitelty Utvassa tai pääministerin ja presidentin kanssa. Ja sen lisäksi ylipäätänsäkin kaikki tällaiset maihin nousuharjoitukset tai pommitustreenit, mitä sitten täällä niin kuin kulisseissa liikkuu ja mistä puhutaan tänä päivänä, niin on mielestäni liikaa siihen nähden, että sitä perustellaan, että sitten kun aina ikäluokka on pääsemässä siviiliin, niin pitää järjestää isot harjoitukset. Ei minun mielestä siihen tarkoita ulkopuolisia voimia pullistelemaan sitten meidän naapurin suuntaan. Et ensinnäkin mä olisin kyllä aika vakavan kurinpalautuksen osoittanut puolustusministerille yhteistyössä pääministerin kanssa, koska minun mielestä presidentin selän takana ei tuollaisia asioita voida ikään kuin vaan heittelemällä tehdä vieraan vallan toimijoille. Että se tuntuu aika uskomattomalta jälkikäteen havaita, että näitä asioita ei todellakaan oltu käsitelty valtioneuvostossa millään tavalla, eikä presidentille edes ilmoitettu. Jos miettii vaikka isoja liikennesopimuksia, mitä tehtiin 2011-2014 Venäjän kanssa, niin mitään ei saanut sopia ilman, että pääministeri ja presidentti oli tietoinen. Kaikki sopimuspohjat käsiteltiin valtioneuvoston käsittelyssä, jotta pääministeri tietää, merkittävät vastuuministerit tietää, ja sitten käytiin asiaa esittelemässä myös presidentille ennen kuin lähdettiin viemään edes sitä neuvotteluprosessia niin kuin maaliin asti. Ja se minua hämmentää, niin kuin, että miten se voi olla, että puolustusministerillä olisi ikään kuin erityisoikeus tehdä valtioneuvoston ja presidentin ohi näitä omia viittauksia. Mutta pitää tässä sanoa, että tämän sinisen porukan kanssa on muutenkin kaikki perustuslailliset kysymykset, kaikki on sivuutettu ja kyseenalaistettu. Siinä mielessä voi olla oma valtiollinen oikeusjärjestelmä, mitä sitten noudatetaan ja toteutetaan. Että ainakin EU:n perustuslain näkökulmasta, jos mä mietin vaikka sitä hallitusvenkslausta, mikä tehtiin, niin en usko, että kovin monessa paikassa olisi mahdollista, mutta Suomessa näkyy kaikki onnistumaan. Marko. Mä kysyisin, että onko ehkä minkäänlaista analyysiä nykyisen presidentin ja nykyisen hallituksen ulko- ja turvallisuuspolitiikassa? Ja siihen olisi varmasti aihetta, kun katsotaan, vai tarkastellaan pari asiaa esimerkiksi, niin Suomihan on lähettänyt sen Somaliin poliisijoukkojen koulutukseen. Ja nyt Mali on Ranskan entinen siirtomaa ja sieltä louhitaan mineraaleita, kuljetetaan junilla tuolta sinne Antarktikaan. Sen toinen juttu, niin Pohjois-Irakissa sinne lähdettiin suomalaisia koulutukseen. Ja jos mä ihan väärin muista, niin siellä on USA kouluttajia ja taisipa siellä olla Israelin kouluttajia ja ammattisotilaita siis, jotka tulee. Niin, jotenkin tulee niin semmoinen tuntuu, että kun mietitään, että tässä on kyseessä ydinasevaltio, Ranska on myöskin ydinasevaltio, USA on ydinasevaltio ja myöskin Britannia on ydinasevaltio. Britannian kanssa on poistettiin tämä jonkinlainen sopimus. Mutta sitten niin tähän niin tulee kyllä semmoinen mieleen, että on kyllä ydinas mielikuvitus jossakin asiassa. Ei tarvitse, mutta joissain. Niin. Tulee ainakin mieleen se, että kun sitä on verrattu tätä ydinasesuojaa jonkinlaisen sateenvarjoon, niin tämä Suomi-neito yrittää hipsiä siihen reunan suojaan jotenkin, jos siinä jonkun rinsun takaa pääsisi niitä piiriin. Tällainen käsitys mulla tulee. Sitten olen eläkkeellä, niin mulla on aikaa seurata edessä. Niin nyt esimerkiksi siellä, kun on semmoinen sarja, se on kakkoskanava, niin siellä Sassin sotilaat ja koulutusta nähdään. Aivan äskettäin sanottiin uutisissa, että niin
Britannia tuota niin tukee Saudi-Arabia. Saudi-Arabia johtaa sitä koalitiota, joka käy sotaan Jemenissä. Siellä surmataan tuota siviilejä ja meidän maksimaalisia. Ja tuota niin, nämä SAS-sotilaat, joita nyt sitten televisiossa näytetään näistä puolista, niin ne ovat Britannian ammattisotilaita, ammattikappajia, jotka lähetetään tuota niin, rauhoittamaan jo näitä ongelmakohteita, missä tuota niin, Britannian intressit, eli päämaa. Toisessa niin Britannia on edelleenkin suurvalta, jolla on tuota niin, sijoituksia ympäri maailmaa. Niillä sijoituksia käytännössä mitä sanoit, niin se on totta. Siis häikäilemätöntä siirtomaapolitiikkaa tehdään tänä päivänä edelleen ison osan EU-maiden toimesta. Ei se mihinkään hävinnyt ole, puhutaan vaan, että historiassa näin tehtiin. Samanlaista riistämistä harjoitetaan edelleen. Ja ainoa asia, mitä nyt on lähdetty tutkimaan, mutta sekin on lähinnä journalismin toimesta hyvä, että edes niin ottaa asekauppapolitiikka, asemyyntipolitiikka, Suomen puolustusteollisuuden kauppapolitiikka. Ja siinähän Suomi ei saa kyllä millään tavalla muuttautumapäivät viimeisen puolitoista vuoden aikana. Et erityisesti nämä meidän asekaupat Saudi-Arabiaan on ollut täysin niiden sopimusten vastaisia, mihin Suomi on asekaupassa sitoutunut, ihmisoikeussopimuksessa sitoutunut, perusoikeussopimuksessa sitoutunut. Ja se on ollut tietoinen ratkaisu, koska on käynyt ilmi, että ulkoasiainministeriö, mikä se on Markus Kuntaan, ulkoministeriö, muuttiko ne sen nimen? Miten se loppu tulee vai muussa, en tiedä, että se oli, vai onko se auki? Joka tapauksessa tiedätte, mitä ministeriötä tarkoitat, Timo Soinin johtama ministeriö tänä päivänä. Niin heidän asiantuntijat on lausunut kaikissa näissä, varsinkin Saudi-Arabiaan, ja lähi-itään suuntautuneissa asekaupoissa, että Suomen ei tulisi niitä. Suomi on ulko- ja turvallisuuspoliittisen valiokunnan, ministeriryhmän ja presidentin suosituksella tehnyt tämän kaupan. Vastoin asiantuntijoiden suositusta. Ei hirveän hyvää arvosanaa siitä tipahe, jos mietitään, että samaan aikaisesti ollaan myös sanottu pakolaisille, jotka tulee tältä alueelta, että menkää taistelemaan oman maan puolesta. Tänne ei ole mitään asiaa tai vedetty kehitysyhteistyövaroja, humanitaarisesta yhteistyöstä varoja pois. Niin kuin vielä kahdella kädellä läimästään näiden alueiden ihmisiä. Ja varsinkin Jemeni, jos tehdään ihan laajamittaista kansanmurhaa tänäkin päivänä, niin kyllä hävettää suomalaisena ajatella, että me ollaan siinä omalta osaltamme vielä aseistusta vahvistamassa. Ja ehkä jos katsoo tätä meidän ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa laajemmin muutenkin, niin eihän tämä ole oikein kenenkään kontrollissa. Eikä tämä ole myöskään, tehdään paljon asioita, jotka ei ole tavallisten kansalaisten veronmaksajien tiedossa. Ja meillä on kuitenkin demokraattinen valtio, missä oikeusvaltioperiaatetta pitäisi noudattaa, kansanvaltaa kunnioittaa niin, että jos ihmiset tietää, mitä heidän selkänsä takana puuhataan, ja mielellään ei selän takana, vaan kasvokkain. Ja sen takia minä ainakin edistän niitä ajatuksia, että eduskunnan pitää olla se toimielin, missä nämä asiat käsitellään. Olipa kyse Naton isäntämaasopimuksesta, sotaharjoituksesta, asekauppakysymyksistä. Että pidetään kiinni niistä yhteisistä arvoista, mitkä on sovittu ja mihin on sitouduttu. Tänä päivänä näin ei tapahdu. Meidän selän takana tapahtuu hirmu paljon asioita. Josta mikä on hämmentävää, että EU-tasolla kun on päätöksenteossa mukana, niin monta kertaa sieltä kuulee nopeammin sen, että mitä Suomi on tekemässä ja mitä tapahtuu, kuin se, että saisi esimerkiksi omien tiedotusvälineiden kautta tai eduskunnan kautta sen informaation. Kyllä mä uskon siihen, että kansanvaltaisessa maassa niin se valta kuuluu eduskunnalle ja eduskunnan pitää saada olla päätöksenteossa mukaan. Ruotsalaiset on tehnyt monia asioita samanaikaisesti, monenlaisia päätöksiä, joilla on ollut samanlaisia vaikutuksia ja kummasti ne pystyy tekemään niin siellä parlamentissa ilman mitään salamyhkäisiä salaseuroja, mistä niitä asioita päätetään. Me voitaisiin yhteisesti kansalaisina vaatia avoimuutta meidän ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa, mikä tuo myös sen päätöksenteon lähemmäs ihmisiä. Ei kaikki asiat ole salaisia tai salaisia tiettäviä. Jos tehdään sellainen ratkaisu, että koko ulko- ja turvallisuuspolitiikka on
salassa pidettävä, niin sehän on hirveän helppo keino ohjaa meitä kaikessa, meidän ajattelua, meidän tekemistä, meidän pelkoja. Mitä vähemmän tietoa, sitä helpompi ohjata pelolla, epävarmuudella.